Hyvää päivää. Päivää. Minä olen Sohva ja tämä on Santa Claus Ja tämän ohjelman nimi on Tomi Pietilä. Nailed it! Tänään... Joo. Onks toi ihan hyvä? On. Joo, siis ei tässä mitään laadu. Meillä on kanavalla on 0 tilaajaa. Ei tässä nyt ruveta aivan, tässä ei... Että me yritetään palvella kaikkia tätä 0 tilaajaa niin hyvin kuin pystytään, eli tämä paskan laatu pysyy tasaisena. Tänään sellaista samettista tuubaa. Kyllä. Ei satu ulos tullessa. Mä en tiedä mikä siis paskannuspantomiimi tää on olevina. En mä tiedä, toi näyttää, kun sä kiskoisit niinku huivia jostain hatusta niinku taikurina, että kattokaa paljonko tätä tulee tätä. Tätä vaan tulee. Niinku paskantomiiman suusta vai mikä tää? En tiedä. Siltä tää alku tässä nyt on kyllä tuntunut kieltämättä. Tämä on totta. Tämä on siis international merkki. Kyllä. Samettiselle paskalle. Kyllä. Ja jos joku vielä katsoo tätä, niin tänään puhutaan siis Tarantinon elokuvasta Hateful Eight. Joo, tää oli aika mun mielestä luonteva siirtymä, koska tämäkin elokuva oli samettista paskaa. No ei vaiskaan. Mä tykkäsin. Oli mun mielestä hyvä. Kyllä, tykkäsin myös. Ja vaikka onkin sinänsä länkkäristä kyse, niin on todella erilainen kuin Django Unchained ja niin oli. Ei missään nimessä niin kuin länkkäri siinä mielessä, kun jengi sen ehkä tulkitsee ja olettaa, että mitä sieltä tulee. Joo, siis tää leffahan tapahtuu aika lailla yhdessä tämmöisessä kämpässä oikeastaan. Siinä alussa esitellään muutama hahmo silleen, että tullaan vankkureilla ja niin mutta sitten loppuleffa aika hyvin paljon pitkälti ollaan tämmöisessä yhdessä kämpässä, mikä on siis tämmöinen, missä lepopaikka. Niin kuin Majatalo. Majataloksi niitä myöskin sanotaan. Tällainen keskellä peltoa oleva lepopaikka, eli majatalo. Kyllä. Ja niin sinne nämä kaikki hahmot päätyvät niin, ja niin ja siellä sitten selvitellään asioita. Kaikenlaista juonittelua ja muuta. Mutta siis joo, hyvin näytelmämäinen, eli tämähän toimisi siis stageilla loistavasti. Niin toimisi, se oli jännä. Ei niinku mitään ongelmaa siinä. Ja sen lisäksi, jos joku on nähnyt Agatha Christien Hiirenloukun, niin voi huomata, että oli myös hyvin dekkarimainen. Iso osahan tätä on se, että on lumimyrskyjä, ne on jumissa siellä keskenänsä. Ja sitten tässä on pieni semmoinen whodunit-tyyppinen kulma myöskin, että kuka nyt on ketä vastaan ja niin mistä syistä. Niinpä. Ja siis Tarantino nyt varsinkin tässä viime leffoissa, niin se on niin parhaimmillaan ollut justiinsa semmoisessa tilanteessa, missä se pistää jotain porukkaa vaikka pöydän ääreen ja sitten kaikilla on jotain agendoja. Ja sitten se vaan lypsää kaiken irti siitä, että miten ne tilanteet kärjistyy ja kehittyy. Että tulee mieleen, että Inglourious Bastardsissa yksi hienoimpia kohtauksia on tämä, missä ne leikkii sitä arvausleikkiä siinä. Se niillä on joku julkiso lapulla. Joo, kyllä. Ja sitten tämä natsi upseeri siinä arvailee ja sitten se siinä on varmaan mitähän se kohtaus kestää, se on 20 minuuttia. On se aika pitkä, joo. 20 minuuttia vaan leikitellään sitä, vaan niitä valtasuhteita siinä pelkästään jengi puhuu pöydän ääressä ja sitten lopulta tulee semmoinen 10 sekunnin väkivaltainen ammuskelukohtaus. Kyllä. Ja musta tuntuu, että tämä leffa, koko 3 tunnin leffa oli vähän se kohtaus siinä, niin. Silleen, että siinä vaan käännetään sitä ruuvia ja niitä jännitteitä ja niitä kulmia haetaan sieltä ja sitten aina välillä se räjähtää semmoiseksi väkivaltaiseksi purskahduksiksi. Kyllä. Se on myös Inglourious Basterdsissa hyvä se alkupuole, missä ne tyypit on piilossa siellä lattialautojen alla ja
Sitten se Christoph Waltz istuu siinä niin päällä tuolissa ja tietää, tai siis niin kuin koko ajan, sä et ole ihan varma, että tietääkö se, että ne on siellä, ehkä tietää, ehkä ei, ja siitä tulee se jännitys sitten, että kyllä. Lopulta katsojasta tajuat, että ei hitto, kyllä se tietää, ja sittenhän se räjähtää se tilanne. Kyllä. Joo, niin kuin hyvin samanlaisilla asetelmilla se on nyt tykännyt leikkiä tässä viime leffojen aikana. Kyllä. Mutta niin mulle itselle on ainakin semmoinen pieni perversio tämmöiset leffat, mitkä tapahtuu suljetussa tilassa tai hyvin lyhyen ajan sisällä. Tämä koko leffahan tapahtuu niin päivän aikana oikeastaan. Niin, käytännössä joo. Päivä ja yö. Että niin mä aina tykkään siitä, kun otetaan sellainen tosi joku simppeli tilanne ja niin sit revitään siitä kaikki irti. Niin se on kyllä siistiä. Kyllä. Ja toi on aika erilainen kyllä siis sinänsä. Kyllähän tuosta niin tuon Tarantino-leffaksi tunnistaa, ei siinä mitään. Että kyllä se todella. Tarantino-jutut löytyy, mutta silti se on kyllä hyvin erilainen kuin mitä se on tehnyt aikaisemmin. Niin, no se oli niin siis hyvä pointti, että ei voi sanoa, että tämä olisi mitenkään Django-jatko-osa. Niin, koska sitä puhuttiin silloin, kun se sanoi, että se tekee uuden länkkärin, että siitä tulee samanlainen kuin Djangosta, ja ei se kyllä ole siis. Niin niillä ei ole mitään samaa, paitsi niin, se. Kyllä. Tähän kai on niinku tapahtuvinaan samassa universumissa kuin Django, mutta itse asiassa kaikki Tarantinon leffat vissiin tapahtuu vähän kuin samassa universumissa. Että joo, joskus tommonen on tullut juttu, että näin olisi. Koska mun mielestä ainakin Django tapahtuu samassa universumissa kuin Inglourious Basterds. Juu. Siellä oli jotain viittauksia, joita en muista. Kyllä. Mutta kyllähän tämäkin tulee tietenkin uudestaan katsottua. Ja sitten sieltä löytää varmasti vielä lisää niistä. Joo, musta tuntuu, että toi on semmoinen leffa, että toi pitäisi oikein analysoiden käydä läpi, että miten ne on rakennettu ne tilanteet ja miten ne jännitteet niin kuin puretaan siellä. Että siis jos jossain Tarantino on hyvä, niin just siinä. Mutta ei tämä välttämättä sitten toisaalta kaikille toimi, että sitten kuuntelin, kun lähdettiin teatterista, niin joku sinä sanoi, että no tämä oli eka kerta, kun on nukahtanut Tarantino-leffassa. Okay. Että kyllähän tässä siis niinku puhutaan. Juu. Ja sen jälkeen vähän puhutaan lisää. Että niin Tarantino, kun tykkää sitä dialogia kirjoitella, niin. Joo, kyllä. Mun täytyy sanoa, että tämä ei ollut, siis dialogin puolesta, niin tämä ei ole mun mielestä terävintä Tarantinoa ollut tämä leffa. Puhtaasti niin kuin se dialogin leveli. Tykkäsin tilanteista ja jännitteistä, mutta mun mielestä Tarantino on kirjoittanut kyllä parempia reploja aikaisemmin. Mä en tiedä, siis siellä oli kyllä jotain tosi siis onhan siellä helmiä seassa siis monia. Hyviä reploja. Joo. Muun muassa tämä aseista riisumistilanne. Niin, kyllä, joo. Et kyllähän siellä siis tosi niin kuin, siis hyvää tavaraa on, mutta niin, sekin päällimmäisenä jäi semmoinen fiilis, että olisi aikaisemmin ollut ehkä terävämpää noin niin kuin yleisesti se. Semmoista tuntuu, että joku aina jokaisen Tarantinon uuden leffan kohdalla sanoo ton saman, että tämä ei niin kuin vaan ole niin hyvä kuin Pulp Fiction. Tai niin kuin, että niin, eikä edes tarvitse Pulp Fictionin verrata, mutta vaikka Inglourious Bastardsiin tai niin. Kill Billiin tai mahtava. Tämä hiljaisuus siis koiran. Tässä on taas sun huoltotoimenpiteet käynnissä. Kyllä. Ja siitä kuului melko äänekäs lutkutus, niin ei ollut ihan varma, että kuuluuko se tänne asti. Mutta johan nyt saatiin se valmiiksi. Mutta se on joo, että jos siinä niinku joku sanoi siis, että oli niinku ensimmäinen Tarantino-leffa, missä nukahti. Joo, kyllä. Okay. Siellähän oli jotain ihme härväystä muuten siellä teatterissa. Siinä. Joo, siellä oli joku tilanne päällä. Mä en tiedä, mä en oikein nähnyt, mitä siellä tapahtui, mutta siis jostain sieltä eturivistä poistettiin useampi henkilö siinä kesken leffan siinä kohtaa, mitä tapahtui leffassa, niin jäi vähän epäselväksi. Joo, siinä meni 20 sekkaa ihan leffaa ohi. Meni huomioon, että mitä tuolla tapahtui. Joo. Siellä, oliko ne jotain sytkärinkaan leikkinyt siellä tai jotain muuta järkevää? Niin, jotain tällaista, joo. Kyllä. Mutta joo, siis jos ei tosiaan niinku tuommoista replikointia jaksa kuunnella, niin siinähän on sitten tietenkin se, että monessa Tarantino-leffoissahan on ehkä sitä toimintaa sitten enemmän.
Että tässä se toiminta on säästelty aika sinne loppupuolelle, just kun se tilanne lähtee eskaloitumaan niin. siinä. Kyllä. Että aiemmin kun on just ollut sit pitkin leffaa niitä kohtauksia, missä jännitettä rakennetaan, sitten se räjähtää, että nyt se oli niinku koko leffa oli se koko jännitteen rakentaminen. Ja kyllähän siellä on niitä hetkiä, mutta ne on semmoisia lyhyitä Kyllä. räjähdyksiä siellä keskellä. Että sitten... Kyllä. Tämä oli semmoista niinku rauhallista maistelua, että mitä tapahtuu, kellä pettää hermoja. Kyllä. Muuta. Että. Tarantinohan sanoi, että niin tämä idea tähän tuli tämmöisistä jostain vanhoista 60-luvun länkkäri-TV-sarjasta niin kuin Bonanza tai Virginialainen, jossa niin nämä kuulemma kerran pari kaudessa niin aina oli semmoinen tilanne, missä jotkut tyypit jäi johonkin vangiksi johonkin paikkaan tai jotain ja sitten siellä vaan tuli niin kuin eri tyyppien backstorya ja sitten selviää asioita ja just tilanteet kehittyy. Että se on yksi influenssi ollut ja sitten sen lisäksi The Thing. Joo, kyllä. Jossa myöskin ollaan tämmöisissä arktisissa oloissa jumissa ja joku on pahis. Niinpä, kyllä. Joo, mä en tiedä, onko Tarantino itse maininnut tätä Christine Mouse-hanttia, Mousetrappia siis. No sitä Mouse-hunt on itse asiassa aivan eri elokuva ja juttu. Niin, mutta siis niin, että onko Tarantino itse Mousetrappia maininnut, koska siis siinä oli huvittavan paljon samankaltaisuuksia, että tullaan just majataloon ja on aivan niin kuin uskomaton lumipyry, kukaan ei pääse sen takia lähteen sieltä ja muuta. Että siinä oli kyllä niin kuin hyvin, hyvin paljon siinä premississä samaa. Mutta niin, onhan se, niin. Ehkä se on sitten sitä The Thingistä just saanut sen ajatuksen tohon. Mutta joo, tässä noi vaikutteethan on ehkä vähän eri puolelta kuin mitä ne on sitten just Kill Billissä. Ja... niin, siellä oli kaikki, no oli sielläkin vähän niitä western-vaikutteita, mutta sitten oli niin, tokas leffassa varsinkin joo. Juttuja. Niin, Bruce Leeta ja... Ja toka leffahan oli enemmän sitä western-vaikutteista. Se on muuten hauskaa, että ne on aika eri sävyisiä loppupeleissä. Niin on. Ja sehän vissiin on laskee ne kuitenkin yhdeksi leffaksi, kun tuossa lukee, että The Eighth Film by Quentin Tarantino, mutta jos ne näin niin kuin laskee normaalisti, niin toiset se on 9. leffa, mutta se laskee Kill Billit 1. Kyllä, juu. Mä ensin ajattelin, että onkohan se ajatellut niin, että toi Death Proof ei ole. Ei ole, kun se on osa Grindhousea, mutta niin kyllä se laskee sen Kill Billin. Kill Billin 9. Se on, joo. Kyllä. Tarantino on saanut tekemänsä 10 leffaa. Niin. Se on kans, jos laskee ne 9, niin saa tehdä vielä 2. Niin. Se on vähän sanonut, että tulisi semmoista överikauhua, siis ihan puhdas kauhuleffa ja sitten skifiä. Okei. Okay. Muistaakseni näin. Voi olla, että muistan skifin aivan väärin, mutta... Sehän voi olla, että niin sitten kun se on tehnyt 10 leffaa, niin sitten niputtaa Django ja tämän. Niin 9 leffaksi. Sitten saa taas vähän. No itse asiassa nämä kaikki 10 edellistä on ollut 1 elokuva. Tässä on vielä 9 jäljellä. Että niin saa nyt nähdä sitten malttaako lopettaa niin. 10 leffaa. Mutta... Joo, Tarantino itse sanoi, että pitäisi ymmärtää lähteä ajoissa alalta myös veke, eikä tehdä loppuun asti hommia. Mä en tiedä, ehkä Woody Allen ja Clint Eastwood voi olla eri mieltä. Tai Spielberg, että ei se nyt ainakaan ole niinku... Koppolan olisi kannattanut. Koppola olisi ehkä voinut harkita tietenkin Kummisetä 3 jälkimainingeissa. Niin. Kuinka moni on nähnyt elokuva Youth Without Youth vuodelta 2007? Niinpä. Se on Fransiksen yksi näistä tuoreimmista. En ole itsekään siis nähnyt, mutta... Et Francis kai vääntää aika lailla semmoisia taideelokuvia omaksi iloksi nykyään. Niin vissiin. Samaa mitä George Lucas tekee nykyään, eli tekee himassaan leffoja ja katsoo niitä itse kavereiden kanssa. Se on aika jännä. Laittaisi ne edes johonkin YouTubeen. Joo, ei siis on sanonut ainakin, että kukaan muu, että yleisöt ei tule näkemään niitä koskaan, että ne on niin kuin mun omia juttuja. Se ihan hauska sekin, tietysti. On, varsinkin kun sulla on niin kuin muutaman miljoonaa tehdä tommonen himaleffa, niin. Se tietysti. Niin, siis sehän voi siis käytännössä tehdä vaikka $3 miljoonan elokuvan
Juu. ihan huvikseen niin kuin himaleffana ja sitten katsella sitä. Toinen esimerkiksi Prince, artisti siis, niin oli kuvannut ihan niin kuin kokonaisia musiikkivideoita, mitä ei ole koskaan julkaistu, ne on siellä jossain kassakaapissa himassa. Niin kyllähän näinkin voi tehdä. Niin, kyllä. Siinä jättää jollekin aika paljon rahaa. niin sitten ellei sitten tuhoa niitä ennen kuin kuolee, mutta... Niin, sitten kun aika jättää, niin sitten rupeaa perikunta vähän julkaisee sieltä matskuu. Niin, koska voin kertoa, että sillä on hieman arvoa, kun julkaiset tommosen Kyllä. Princein videon kasarilta, mitä ei ole koskaan näytetty missään. Niin, varmasti. Mut joo. Hateful Eight. Tätä voi suositella. Joo, kyllä mä tykkäsin. Oscareissa häntä on muistettu lähinnä scoren osalta. Ja sitten naissivuosa. Jennifer Jason Leigh, joka on hyvin vahvoilla siinä kategoriassa. Juu, se oli hyvä suoritus. Kyllä. Sille voisi melkeinpä pystin antaa. Joo, ja tässä on just tämä klassinen Oscars-tarinas myös, että hän oli siis tosiaan kovassakin nosteessa kasarilla ja ysärillä ja sitten katosi ja nyt Tarantino toi sitten jälleen takaisin ja Kyllä. siitä on hyvin usein pysti sitten tullut, niin on, koska kyllähän tässä tämmöiset niin kuin uran resurrectionit ovat käsillä. Näin on. Ja Morricone myös siis hyvin vahva. On vahva. Oli hyvä score muuten tässä. Oli joo, tykkäsin ja siis Tarantinolla yleensä ei score ei löydy. Tämä on tässä ensimmäinen leffa, mikä on läpi skoretettu. Kyllä. Ja Ja niin, Kill Billissähän oli se joku muka score niin no siis RCAltä. Reza teki siihen jo joitain originaaleja juttuja, mutta siis ei siinä ollut semmoista läpisävellettyä niin kuin tää oli. Niin, että tässä on ihan... Ja sitten siitähän oli Djangon jälkeen puhetta, että Morricone ei tykännyt yhtään siitä, miten hänen musiikkia oli käytetty Djangossa. Että niin sit se olisi sanonut, että hän ei ikinä sävellä Tarantinolle tai jotain, mutta en tiedä oliko sitten potaskaa vai muuttuiko mieli, mutta niin nyt kuitenkin tuli sitten tekemään scoren tähän näin. Että. Joo, se on aika nopea käännös, koska mielipiteessä... Seuraava leffa. Niin, kyseessä on seuraava elokuva. Niin. Tai no... Why not? Et en tiedä, mikä uutisankka se sitten oli vai kuinka, mutta... Morriconehan on tosiaan about 90, että... Ehkä se ajatteli, että kyllä musta vielä yksi länkkäri täältä lähtee, eikä varmaan kukaan muukaan tule kyseleen. Niin, ja länkkäreitä ei ihan liikaa tehdä, niin... Kyllä. Varsinkaan tällaisessa eeppisessä skaalassa 70-millisenä. Niin, ja se on myös hauskaa, että alkuteksteissä siis erikseen mainitaan, että miten tämä nyt on kuvattu. Niin, siinä oikein tulee isona. Niinku, niin, se on Panavision 70mm kyllä. Ultra. Se on niinku, joo, ja Jenkeissä pistettiin tosiaan siis näitä projektoreita sitten tiettyihin valittuihin teattereihin, että ne pysty näyttämään sen 70-millisenä. Huikea se siinä näkee sen vaikutus, mikä jollain Tarantinolla on, kyllä. Että se pystyy sanoa, että ei, minä kuvaan tämän näin, ja te hankitte sinne semmoiset vehkeet, että te voitte tämän näyttää. Fuck you. Kyllä. Että ei nyt kovin moni voi tolleen sanoa. Niin, niinpä. Mutta siis Tarantinolla ja Nolanilla on ollut hyvin iso vaikutus siihen, että edelleen esimerkiksi Kodak valmistaa filmiä. Kyllä. Et nythän on ollut sitten tämmöinen, tässä nyt just viime vuonnakin, niin tämmöinen filmin resurrection pienellä muotoa, että niin moni iso leffa, niin kuin Bondi, kyllä. on kuvattu nyt filmille. Ja Star Wars. Episode 7, joka on tällä hetkellä maailman 3. menestyneen elokuva. Maailman menestyneen elokuva. Viime viikolla meni ohi Avatarista. Siis joo, Amerikassa joo, mutta worldwide niin 3. Eli worldwide on 1,7 miljardia tällä hetkellä, Titanic on 2,3 ja Avatar 2,7, eli niihin on matkaa, mutta USAssa Star Wars ohitti 800 miljoonaa katsojaa ja se on enemmän kuin Avatarilla tai Titanicilla ja se on Yhdysvaltain katsotuin elokuva koskaan. Aivan. Että siellä rapakon takana ollaan niin kuin hyvin selkeällä niin kuin liidillä ohi Avatarista. Mutta Star Wars on Kiinassa aavistuksen tuntemattomampi sitten verrattuna vaikka just näihin Marvel-sankareihin tai tämmöisiin, niin Kiinassa se ei ole sitten ihan vetänyt niin hyvin kuin
oletettiin, niin nyt saattaa olla, että jäädäänkin Avatarista sitten globaali, mutta saa nähdä. Pienet siniset miehet palaavat tuossa ensi vuonna jälleen Cameronin toimesta, niin katsotaan miten. Mietin sitä, kuinka Cameronia sylettää, kun joku menee ohitte, mutta sitten se tulee Avatar 2, niin. Saatana, tästä tulee niin hyvä, että ja näin se palaveri on mennyt. Mutta se on myöskin uskomattoman hauskaa siis miettiä, että oli netissä joku tyyppi oli kirjoittanut sitä kolumniin, se oli aika hauska pointti siis. Avatar on aivan ylivoimaisesti maailman katsotuita, siis niin kuin tuottoisin elokuva. Mutta eihän nyt kukaan muista sitä, ei kukaan pukeudu naviksi mihinkään eventteihin. Ei niin, jos sä sanot navi, niin sä mietit siis navigaattoria sun autossa, etkä joo, mitään ennemmin kuin niitä sinisiä miehiä. Joo. Ja siis jengi pukeutuu Iron Maniksi tai Luke Skywalkeriksi, ei kukaan pukeudu naviksi. Siis ei, se oli silloin niin kuin 2009, silloin jonkun ehkä pukeutui. Joo, mutta se cultural impact on hämmästyttävän pieni ottaen huomioon, miten menestynyt leffa se oli. Niin ei siis kukaan ei muista enää mitään siitä. No siis Lord of the Ringsillä on paljon isompi semmoinen kulttuurillinen jalanjälki. Kyllä. Se ei ole ollenkaan niin menestyksekäs noin rahallisesti. Niin. Mutta miettikääpä sitä, mistä se johtuu. Tämä on niin kuin kotitehtävä kaikille. Nyt ensi viikkoon mennessä kaikki keksii 10 kohtaa, minkä takia Avatar ei ole niin suuri kulttuurillinen monsteri kuin Tähtien sota. Ollen silti siis tuottoisin ever. Niin. Tehtiinkö siitä jotain leluja? Niinpä, kun en katso muista enkä tiedä. Mutta jos on mitään Jake Sully-nukkeja. En mäkäs, siis varmaan tehtiin ja niitä myytiin se eka joulu, kun se tuli 09, mutta sen jälkeen niitä on varastossa varmaan aika paljon niitä Jake Sully-nukkeja. Mutta se on vaan jotenkin hauskaa, että se menestyy siis sinänsä niin kuin box officessa aivan uskomattoman hyvin, mutta sitten menee puoli vuotta ja kukaan ei enää. Et ei Avatarin jatko-osisto esimerkiksi mitään pöhinää, niin kuin episodi 7 oli vuosia ennen kuin se tuli. Siis Avatar 2 on tulossa siis ensi vuonna. Niin, se tulee 2000. Ja se on kuvannut, eikö ne ole kuvannut 2 back to back? Eli nyt 3. 3 back to back? Siis 3 elokuvaa tulee. Ketä kiinnostaa 3 Avatar-elokuvaa? Ja tähän kysymykseen saamme vastauksen muutaman vuoden sisään, mutta 2017 ensimmäistä menee katsoa 500 ihmistä, toista menee katsoa 400 ihmistä, kolmatta menee katsoa 50 ihmistä. Niin, kyllä, mutta niitä tulee siis 3 sieltä tai se on kai viimeisin tieto, Cameron muuttelee koko ajan sitä, että montako mulla nyt näitä onkaan lopulta näitä käsiksi. Mutta se on hauskaa, siis episodi 7 pöhistiin heti 2011-2012, heti kun se myytiin Disneylle. Ja ennen sitäkin oli pöhinä, että ehkä George vielä tekee näitä lisää ja näin päin pois. Mutta nyt on siis tästä hetkestä vähän alta 2 vuotta siihen, kun Avatar 2 tulee, ja siitä ei ole ihan liikaa niin kuin pöhinää, että mitähän se Jake Sully tekee seuraavaksi. Ei, se on mielenkiintoista. Se on mielenkiintoista ja jännää. Se on myöskin siis mielenkiintoinen tilanne, että se on oikeasti, jos se on kuvannut niitä 3 mä oon ymmärtänyt, että niitä, mä en tiedä, kuvaukset ei ole kai alkanut, mutta tarkoitus on kuvata siis vähintään 2, mun mielestä ymmärtääkseni 3, että niitä on lopulta 4 yhteensä niitä elokuvia. Se on hyvin, hyvin, hyvin hämmentävää, koska siis just se, että kuka näitä odottaa näitä leffoja. Niinpä, kun ei ole sitä pöhinää, ei ole siis, mutta se myi niin uskomattoman hyvin, että kai ne tietää, mitä ne tekee. Niin kai. Mutta eka Avataria, tähän edelsi siis se pöhinä, lähinnä siis siitä teknisestä puolesta, että tämä on teknisesti jotain ihan käsittämätöntä. Silloin oli puhe siitä, että nyt tämä 3D ja nyt nämä kaikki performance capturet ja kaikki on semmoisia, että sukat lähtee. Kyllä, ja performance capture se oli mielettömän hieno, miten se näyttelijän suoritus saatiin, että se oli tosi upea juttu, mutta se just, että niin, että nyt niitä tulee 3 lisää ja pöhinä on aika nollissa tässä alle 2 vuotta ennen ensi-iltaa, niin kyllähän se pistää vähän miettiä, että miten tämä plays out. Niinpä. Nämä on näitä. No, mistäpä minä mitään tiedän. James Cameron tietää. No kyllä, niin. Koska he's the king of the world! Niin, kyllä se varmaan tietää, koska kyllähän ne tulee maksaa jonkun verran ne 3 leffaa. Että. Eikö Avatarhan on edelleen maailman kallein elokuva? Se budjetti oli jotain päälle 300 miltsiä. Joo, sitä ei koskaan julkistettu, mutta näin huhuttiin. Mä en ole ihan varma, onko joku leffa tullut nyt viime vuosina, mikä olisi mennyt ohi budjetissa. Kun nykyään nämä rupeaa olemaan silleen niin kuin 250 miltsiä nämä isoimmat leffat. Kuten on siis Batmanit, Dark Knightit ja nämä. Niin ja uusin Bondikin oli jo yli 200 miltsiä. Joo. Se on melkoinen määrä pätäkkää, kuulkaa ihmiset. Sillä
ostaisi uuden auton vaikka. Miettikääpäs sitä, kun meinataan tehdä Mannerheim-elokuvaa 10 miljoonalla. Tai 13, mutta aivan sama. 250 miljoonaa dollaria. Kyllä. Voi hyvänen aika sentään. Siinä on pikkusen sitä tuota. On. Sillä 13 miljoonallahan ei saa siis edes Will Smithia tähdittämään elokuvaa. Että. Ei varmaan. Will Smith, niin sehän pitäisi saada Mannerheimiksi, totta. Niin se olisikin hyvä, kun se Ylen versio, sitten tulee tää virallinen ja siellä on Will Smith. Ei saamari, Woo, Big Will, joo. Sitten se voisi räbäyttää siihen. Tunnari, joo, kyllä. Kyllä. Että sitä odotellessa. Mut joo. Oliko vielä jotain kerrottavaa Hateful Eightistä? Tai Tarantinosta. Ei kyllä tässä. Ei muuta oikeastaan muuta, että siis mageen näköinen leffa, hyvän kuuloinen leffa, siistiä juonen mullutusta ja niin päräyttävää, todella darkkia huumoria. Kyllä, siis joo. Ja mun mielestä tää naisen hakkaaminen siinä oli semmoista, että siinä on vähän, että mä huomasin yleisössä tosi monella sen reaktion, että saako tälle ja pitäisikö tälle nauraa, vai miten tässä suhtautuu. Siis Tarantinohan siis on mestari manipuloimaan katsojaa ja katsojan tunteita. Se vie katsojaa kuin pässiä narussa, mutta se, että mitä tunteita se tuo esiin, niin ne on hyvin rajalliset. Se ei koskaan tee mitään kovin sentimentaalista tai mitään kovin romanttista. Ne tunteet, mitä se tuo pintaan, on shokki, suspense ja semmoinen niin kuin kuvotus. Joo, kyllä. Tätä Jennifer Jason Leigh'n hahmoa tosiaan siis niin kuin hakattiin ja piestiin siis koko leffan ajan, että siis lyötiin surutta turpaan ihan siis kyynärpäällä ja nyrkillä ja muuta. Ja se oli vähän semmoista, että miten minä suhtaudun nyt tähän, että on vähän. Mutta se oli mielenkiintoinen siis hahmona myöskin, koska siis toisaalta se oli semmoinen. Se oli äijä siis. Niin kaikki oli aika semmoisia kuspäisiä siinä leffassa, niin se ei sitten, sitä oikeastaan arvostettiin ihan yhtä paljon kuin ketä tahansa muuta siinä leffassa. Kyllä. Että sehän Tarantinolla justiinsa on, että jossain toisessa leffassa toi voisi olla todella seksististä, sama kuin tämä nigger-sanan käyttö. Ei kukaan muu ei käytä leffassa sanaa nigger. Paitsi Tarantino. Niin. Okei, siis jossain, siis niin kuin Straight Outta Comptonissa on totta kai nigga, niin. mutta siis se, että niin kuin sana nigger, sitä ei juuri käytetä. Mutta Tarantino vaan sillä, se pääsee niin kuin koiraveräjästä siinä, koska se jotenkin osaa, Spike Lee ei napannut niin, Django, Spike, joo, kyllä. Mutta niin kuin se, kyllä. Jotenkin se vaan osaa tehdä sen niin, että et porukka ei suutu. Niin. Kyllä. Samoin kuin just siitä sen Jenniferin hahmon pieksemisestä ei ole tullut mitään juttua. Ei kukaan eikä maininnut controversia. sitä. Ei, koska siis siinä kontekstissa ja siinä leffan maailmassa ja storissa, niin kyllä se ekan kerran vähän, että oho, mutta sitten se niinku siitä eteenpäin, niin kyllä. Ihan ei siinä mitään. Kyllä. Käykää katsomassa. Check. Täynnä vihaa oleva kahdeksikko. Yeah.